Piste. Mä olisin halunnut selvittää tällaisen kengän arvotusta. Tää on ostettu tää kenkä teiltä. Joskus viime tai toissa vuonna mä oon saanut lahjaksi nämä kyseiset kengät. Ja mä käytin pesukoneessa, niin niille kävi noin. Kummallekin kengälle. Niin 3 viikkoa kävelty. Niin kuuluuko nämä olla tällaiset? Kol- 30 vuotta mä oon kenkiä pessy ja niin kuin nähdään, niin näissä ei ole minkään valtakunnan pesuohjeita, eikä ollut edes siinä muussakaan, että nää vaan, tämähän nyt vähän voisi vetää semmoisen johtopäätöksen, että joo, mä yritin kävellä tuossa kenkäosasta, mutta mä en löytänyt sieltä kyllä ketään. Joo. Joo. Odotellaan. Päivä. Eli mä oon saanut lahjaksi tällaiset kengät ja ne on kuulemma täältä ostettu. Ja kuittiahan ei luonnollisestikaan ole, kun nämä on ollut varastossa vuoden päivät. Mutta nyt ne otettiin käyttöön 3 viikkoa, niin käveltiin ja mä päätin pestä ne pesukoneessa. 30 vuotta mä oon pessyt kengät pesukoneessa ja niin kuin nähdään, niin tässä ei ole minkään valtakunnan pesuohjeita näissä kengissä, mikä kieltäisi konepesu. Ja 40 pesu, ettei mikään keittopyykki. Ja kuuluuko sen oikeasti lähteä irti pesukoneesta? No periaatteessa, kun ei ole pesuohjeita, niin silloin niitä ei ole tarkoitettu pestäväksi kengissä. Vaikka kaikki muut, esimerkiksi nämä kengät, mitkä mulla on tässä nyt jalassa, niin nämä on käynyt pesukoneen vaikka kuinka helvetin monta kertaa läpi ja ei mitään ongelmaa ole tapahtunut. Joo. Ikävä kyllä, mutta se on yleensä niin, että ainoastaan pesukengissä, joissa on pesuohje, niin niissä on suositeltu se vesipesu. Ja pesukonepesu muuten ei. Mites nyt sitten, kun tää on kuitenkin vesiliukosta tää liima, niin tämähän nyt tarkoittaa sitten sitä, että kun kävellään mahdollisesti vesisateessa, niin nää irtoaa? Ei ne irtoa vesisateessa. Mun miehellä on ollut tällaisia 10 paria. Ja hänellä lähinnä sitten, että hän kun kävelee ne puhki. Että tämähän on todella edullinen ja halpa kenkä. Mehän voidaan varmaan liimauttaa nämä suutarissa. Niin, mutta se maksaa taas mulle. En mä oo halukas maksaa. No, ei näyttämättä, mutta joo. Niin 3 viikkoa näillä on ehditty kävelemään. Mä tossa mulla on sellainen keskustelufoorumi kuin Viheraho Info. Ja mä sinne kuvat laitoin ja videonkin laitoin, niin yksi kaveri on kävelemällä kävellyt 3 viikossa ne halkinoikein. Niin on, mun miehän on ollut tosissaan näitä 10 paria. Että kyllähän ne menee, kun niin kävelee, kuinka paljon niillä kävelee. Niin menee pikkuhiljaa murtuu, että tuohan on 10 kenkä. Mm. Ei se kallis ole, mutta toisaalta voisi odottaa, että kenkä kestäisi pidempään. Mites minkä suutari tuossa. Niin, mutta ei mulla ole rahaa, mä vaikka sitten liimaan itse sen sitten. Ei sun tarvitse rahaa olla, sä voit jo liimauttamaan, sitten meillä on se oma suutari. Niin meidän piikkiin. Niin. No voisiko sit jonkun paperin vai vois mä kävellä suoraan siihen, mutta minkälaista kenkää nyt kuluttajia kiinnostaa oikeasti kestävät kengät? Minkä hintaluokan kenkä pitää ostaa, että se kestää esimerkiksi normaalin kulumisen? Siis mä haluan nyt sellaista 80-luvun laatua, mikä menee tosiaan kävelemällä rikki. Mä muistan pentuna, kun tuli käveltyä ja polkupyöräiltyä, niin homman nimi oli se, että ne lähti kuluu, tiedätkö, puhki ne pohjat. Niin. Ei ne irtoilu eikä repeily, vaan ne niin kuin meni kävelemällä puhki. Ei mikään ole sanonut ihan hirveän paljon, että se on aina tämmöistä
kuoman kenkä on hyvä, sama sitten joku sievi. Missä hintaluokassa ne pyörii? No ne on siinä 80. Mutta nekö sitten kestää varmasti? No, onko niillä siis kestävyystakuu? Eihän millekään kengällä voida antaa takuuta, koska tässä se riippuu niin paljon ihmisestä itsestään ja kävelijästä ja muutenkin. Joo, joo. Ja kengänhän pitäisi aina saada levätä. Et ihmisellä pitäisi olla aina vähintään 3 kenkäparia. Eli no, niin kun näet nämäkin kengät, niin näitä on oikeasti he käytetty. Niin, nämä on varmaan ollut 5 vuotta käytössä. Joo, ei mitään ongelmaa. Merelin kengät, ja ne on varmaan maksanut siinä 60-80 välillä. Mutta ei ole ongelmia ollut. Onhan niissä käytön jälkiä nyt, niin kuin nähdään, niin, mutta on hei 5 vuotta pyörinyt tuolla. Kyllä. Ja on ollut raskaassa käytössä. On kävelty koirankaa pitkin tosikoita ja on menty polkupyörällä ja pitkin poikin. Se riippuu hirveän paljon siitä, että se on ihan, että kävelykenkää, lenkkaria sun muuta, että lenkkarithan, niin nehän kuluu ja väsyy aina. Mm. Että niissähän on ihan tietty kilometrimäärä, minkä jälkeen niitä ominaisuudet rupeaa heikkenemään. Joo, ja ne menee. Eli ne on ihan, että sitten mitä laadukkaampaa kenkää lähdetään menee, niin sitä kalliimmaksi menee. Joo, mutta tää oli yllätys, 3 viikkoa ja pesukone ja sitä rataa. No joo, että toi nyt on pesukoneesta, kun tää on lähtenyt, niin se voidaan, mutta sitten taas se, että täällä nää on jo rikki. Mm, niin on ja niin. Nää on saattanut nyt aiheuttaa myöskin osittain se pesukone. Että kuinka kauan siinä menee sitten. Niin, se oli vielä 40 pesut. Niin, mä oon oikeasti pyörittänyt näitä. Niin, mä oon pyörittänyt kaikki muutkin kengät aikaisemmin pesukoneessa. Mut ei se, mitään ongelmaa. Mutta nahka ei saisi mennä pesukoneessa. Joo, mutta niin, eipä nää niin, tunnu miksikään siitä menevän. Joo, no onhan ne ihan, no tietysti ne on vanhat. Nää on normaalia kulumista. Niin, joo, että sillä lailla, että tosissaan, niin ikävä kyllä, niin se tahtoo olla, että se hyvin pitkälle menee hintalaatu suhde. Joo. Mm. Täytyy seuraavat kengät sitten hommata jotkut 80-100. Niin. Sehän on markassa 600 markkaa, että se on kallis, se mutta on jos se kestää jo 5 vuotta viiva 10 vuotta, homma on ok. Joo. Joo. Mä oon Viherrahon Pasi. Joo. Viherrahon. Joo. Niin saadaan hoidettua nuo kengät ainakin tästä alkaa.